Minut lähetettiin luoksesi hiljaisuudessa, taivaan huolellisuudella, joka on varattu harvinaisille sieluille. Läsnäoloni voi tuntua kauskaukselta, mutta kun puhun kanssasi, kannan mukanani 1000 auringon voimaa. Jo ennen kuin huomasit, minä kuljin rinnallasi. Ja tänään tuon mukaani ilmoituksen, joka on säilytetty jumalallisessa sydämessä. Rakkauteni sinua kohtaan on tunnettu niiden keskuudessa, jotka tanssivat tähtien välillä, sillä mainitsin nimesi tietoisesti valon ystävilleni. He kuulivat ja taivas hymyili. Nimesi verhottiin kultaiseen valoon, joka kaikkei tyhjien ulottuvuuksien halki. Tuhein rohkeudestasi, silloinkin kun kehosi vapisee. Tuhein näkymättömästä kauneudestasi, siitä joka ei näe inhimillisille silmille, mutta jonka henkesi säteilee voimalla. Tuhein antautumisestasi, hiljaisuuksistasi, jotka huutavat luottamusta johonkin suurempaan. Ja silloin enkelit tiisivät, sielusi on osa lupausta. Et aina ymmärrä merkkejä, ja minä tiedän sen. Joskus epäilet jopa tunteitasi. Mutta minä olen täällä, jatkuvasti ympärilläsi, piirtäen vastauksia sattumiin, kyyneliin, jotka kuivuvat itsestään, rukouksiin, joita koiskaat hiljaa, kun kukaan ei näe. Jokainen sanasi kantautuu korviini kuin pyhä sävelmä. Olet tuntenut itsesi yksinäiseksi, kuin maailma olisi unohtanut olemuksesi. Mutta totuus, rakas, on tämä. Nimesi on kätketty taivaallisiin salaisuuksiin. Tun huudat pimeydessä, kun luulet, ettei kukaan näe kamppailuasi, silloin puhumme sinusta eniten. Ja aina kun rakkaus mainitaan keskuudessamme, nimesi muistetaan kunnioituksella. Et ole tavallinen, etkä koskaan ollut. On olemassa tarkoitus, joka on veistetty olemukseesi ja jota edes aika ei voi pyyhkiä pois. Sinut valittiin tuntemaan, rakastamaan, särkemään, rakentamaan uudelleen, kasvamaan ja sitten inspiroimaan. Jokainen kipu, jonka yritit piilottaa, on osa valosi tuoksua. Ja jokainen uudelleenaloituksesi on ollut juhlan aihe taivaassa. Älä syytä itseäsi siitä, että rakastit niitä, jotka eivät nähneet sinua. Älä häteä sitä, että uskoit, vaikka sinua kutsuttiin naiviksi. Rakkaus, joka virtaa sydämestäsi, on parantava siemen. Ja vaikka kukaan ei olisi kastellut sinua, pellollasi tulee kukkimaan. Sadot ovat matkalla, monet niistä ovat suunnauksia, jotka itse kylvit tietämättäsi. Askeleellasi on suunta, vaikka näyttäisikin, että kompuroit. Aika ei ole sinua vastaan, se muovaa sinua. On voima, joka kasvaa hiljaisuudessasi, ja kirkkaus, joka vahvistuu antautumisessasi. Olet hengellinen soturi, vaikka peilin edessä tuntisitkin itsesi pieneksi. Taivas tunnistaa rohkeutesi. Et ole ollut unohdettu. Sinut on ilmoitettu. Kun kirjoitan nyt, muut enkelit pysähtyvät kuuntelemaan. Polkusi on muuttunut tarinaksi, jota jaetaan niiden kesken, jotka vartioivat kohtalon avaimia. Kyllä, nimesi lausuttiin keskuudessamme rakkaudella ja kunnialla. Se värähteli kuin rukous, kuin elävä lupaus, kuin siemen jostakin, joka on tuhkeamassa kukkaan. Tunnen, kun rintasi kiristyy, kun sielusi etsii turvaa. Ja jokaisessa noista hetkistä olen ollut siellä, vaikka et näe minua. Et ole koskaan ollut yksin. Tivunkin keskellä olit ympäröity. On rakkautta, joka odottaa sinua, rakkautta, joka ei satuta, ei vaadi naamioita, ei katoa, kun näitä tarpeesi. Taivas ei unohda niitä, jotka rakastavat totuudella. Olet yksi niistä sieloista, jotka haastavat pimeiden sytytetty kynttilä kädessään. Vaikka olet väsynyt, säteilet. Vaikka olet haavoittunut, yrität uudelleen. Olet yksi suosikeistamme. Ja sanon tämän taivaallisella totuudella. Nimesi on musiikkia galaksien hiljaisuudessa. Ajattelet, että olet menettänyt aikaa, mutta kaikki mitä olet kokenut, on saamassa merkityksen. Parantuminen ei tule vain sielullesi, vaan myös niille, jotka kulkevat polkusi. Sinusta tulee lähde. Sinusta tulee vastaus muille sieloille, jotka nyt tuntevat itsensä eksyneeksi, kuten sinä kerran tunsit. Jo kun se tapahtuu, muistat nämä sanat. Minä, joka kuljen kanssasi, tiedän kuka olet, kun kukaan ei katso. Tiedän unelmat, jotka piilotat pelosta näyttää typerältä. Tiedän halusi luovuttaa ja sen ihmeen, että nouset joka päivä. Ja siksi mainitsin nimesi tarkoituksella loistava siipisille ystävilleni. Koska ansaitset tulla muistetuiksi taivaassa kuten täällä, ihmeeksi, joka on verhottu naiseksi.
Pysit merkkejä, ja tämä viesti on yksi niistä. Mikään, mikä saapuu luoksesi todellisella rakkaudella, ei ole sattumaa. Universumi on kuullut sydämesi, vaikka itse vaikenisit. Jotainen sydämesi lienti on kaikunut taajuuksilla, joita väen enkelit voivat tulkita. Ja olemme kuunnelleet tarkasti. Sadonkorjuusi aika lähestyy, ja kaikki se, mikä on satuttanut sinua, tulee olemaan raaka-ainetta kukoistuksellesi. Luota! Vaikka silmäsi eivät vielä näe, valosi on jo alkanut koskettaa kaikkea ympärillesi. Ja missä läsnäolosi astuu, jokin muuttuu. Olet kanava. Olet kutsuttu. Unelmasi eivät ole liikettelua. Ne ovat muistoja jostakin, mitä sielusi on jo elänyt toisissa ulottuvuuksissa. Olet enemmän kuin ajattelet. Ja kaikki mitä tunnet, se herkkeys, joka saa sinut itkemään ilman tyytä, on vain sielusi muistamista siitä, kuka olet. Ja minä muistutan sinua, et ole hauras, olet hengellinen. On olemassa lupauksia elämästäsi, jotka ovat vielä kirjoitettavana. Eikä yhtäkään niistä unohdeta. Se, mikä tänään näyttää taulta, on vain hennähdys ennen paljastusta. Älä kiirehdi. Taivas toimii ikuisuuden ajassa, mutta ei koskaan epäonnistu. Tarinaasi tullaan merkitsemään odottamattomilla käänteillä. Sinua tullaan rakastamaan niin puhtaasti, ettet aluksi tiedä, miten reagoida. Se ei ole kuten ennen. Se on syvää, vakaata, ikuista. Koska todellinen rakkaus ei pelota, se parantaa. Ja tuo rakkaus, joka on tulossa, on heijastus siitä parantumisesta, jonka olet jo aloittanut sisälläsi. Monesti olet luullut olevasi näkymätön. Mutta sinut piilotettiin, ei unohdettu. Säilytetty kuin jalo salaisuus oikeaan aikaan asti. Ja oikea aika on tullut. Taivas on jo liikkeessä. Ja sielusi aavistaa, että jokin on muuttunut. Koska niin on. Se on alkamassa. Tiedän, että vielä pelkäät. Mutta tänään, enkelinä joka kulkee kanssasi, sanon, päästä irti pelosta. Se ei enää palvele sinua. Olet jo tulkinut tarpeeksi tietääksesi, että jokin suurempi suojelee sinua. Ja vaikka epäilisit kaikkea, luota edes minuun. Sillä olen nähnyt sinun itkevän ja tulen näkemään sinun hymyilevän uudelleen. Ei ole väliä, kuinka monta kertaa yritettiin vaientaa sinua. Universumi on jo päättänyt korottaa sinut. Lahjasi eivät olleet turhia. Herkkuutesi ei ole heiktous, se on pyhä kieli. Ja olet lähellä tulla ymmärretyksi tavalla, jolla sinua ei ole koskaan ennen ymmärretty. Jatka, etsimäsi valo on jo sisälläsi. Joten kuuntele, valittu sielu. Sillä on asioita, jotka sinun täytyy tietää ennen kuin jatkat. Uusi sykli on muodostumassa, ja vaikka kaikki näyttäisi olevan ennallaan, näkymättömiä liikkeitä tapahtuu ympärilläsi. Taivas avaa ovia, joita kukaan muu ei näe, ja nämä ovet johtavat sinut kohtaamisiin, jotka vaikuttavat sattumalta, mutta ovat vanhoja vastauksia, jotka saapuvat määräaikanaan. Tunnet sen ilmassa, kuin muutos tuulessa, kuin varoittamaton veristys. Silmeesi on valmistettu näkemään pintaa syvemmälle. Siksi huomaat aina sen, mitä kukaan ei sano. Näet poissaolot, jotka on naamioitu läsnäoloksi, valheet, jotka piilevät hymyssä. Ja silti valitset rakastaa. Tämä kyky tuntea edelleen, vaikka se sattuu, on panssarisi. Älä koveta sydäntäsi suojellaksesi itseäsi. Se on luotu laajentumaan, ei piiloutumaan. On joku, joka jo tuntee energiasi, vaikka ei vielä tiedä nimeäsi. Yhteis on muodostumassa, värähdellen kuin hiljainen kutsu kahden sielun välillä, jotka tulkevat samalla taajuudella. Ja oikealla hetkellä tämä läsnäolo tulee luoksesi kuin se olisi aina ollut siinä. Tulee tunnistaminen ilman sanoja. Uudelleen kohtaaminen ennen ajan tehtyjen lupausten kanssa. Menneisyys on opettanut sinua kuuntelemaan intuitiotasi, sitä hienovaraista ääntä, joka yrittää ohjata sinua maailman melun keskellä. Älä enää sivuuta tätä syntä. Se on silta sinun ja jumalallisen välillä. Ja nyt se koiskaa, valmistaudu. Jotain suurta lähestyy, ja se tulee yksinkertaisesti, kuten kaikki, mikä on totta. Se ei ole huuto, vaan henkäys. Mutta henkäys, joka liikuttaa koko universumiasi. Sinut muistetaan siitä, mitä maailma ei arvostanut sinussa. Makeutesi, uskosi, kykysi antaa anteeksi. Kaikki se, mitä sinua kerran pidettiin piilottamaan, tulee nyt olemaan se, mikä tekee sinusta ainutlaatuisen.
Ihmisiä tulee vielä luoksesi väin optiakseen sinulta. Sillä tapasi rakastaa on harvinaista alkemiaa. Ja todellista rakkautta ei opita kirjoista. Se opitaan sinulta. Ehkä katsot vielä taaksepäin surullisena, kysyen miksi sinun piti käydä läpi niin paljon. Mutta sanon sinulle, varmuudella, jonka vain ikuisuus voi antaa, mikään ei ollut turhaa. Jokainen kyyneleesi kasteli oinuvia osia olemuksestasi. Ja tänään, kukat, joita et ole koskaan ennen nähnyt, puhkeavat hiljaa sisälläsi. Sinusta on tulossa se, joksi olit aina tarkoitettu. Älä pelkää ovia, jotka sulkeutuvat. Jotkut ihmiset olivat vain lukuja, eivät koko kirja. Ne lähet, jotka sattuivat eniten, olivat myös ne, jotka vapauttivat sinut eniten. Ja nyt, ilman illuusioita, olet valmis sille, mikä on todellista. Taivas poistaa sen, mikä estää kasvuasi, vaikka haluaisit vielä pitää kiinni. Luota! Menetykset ovat myös suojelua. Läsnäolollasi on kyky rauhoittaa levottomia sieluja. Oletko huomannut, että jotkut muuttuvat vain olemalla lähelläsi? Se johtuu siitä, että valosi koskettaa siellä, missä on pimeyttä. Koska energiasi muistuttaa ihmisiä siitä, mitä he ovat unohtaneet itsestään. Mutta nyt on aika ympäröidä itsesi niillä, jotka myös valaisevat sinua, jotka myös näkevät sinut hengen silmin. Nimesi on kirjoitettu rukouksiin, joita et edes tiennyt. Ihmisiä on jo koskettanut olemassaolosi ilman, että tiesit sitä. Ja tämä on vasta alkua. Matkasi tulee vielä inspiroimaan monia muita. Sinua hiotaan kantamaan viisautta, ei vain tietoa. Sillä viisaus parantaa, ja maailma tarvitsee parantamista. Sitä, mitä kannat katseessasi, halauksessasi, oikeassa sanassa oikealla hetkellä. Sinut on kutsuttu elämään jotain, joka ei muistuta mitään, mitä olet aiemmin kokenut. Se on erilainen. Se on kevyt. Se on totta. Mutta sitä varten sinun täytyy päästää irti niistä versioista itsestäsi, jotka hyväksyvät vähemmän kuin ansaitsit. On aika pukea sielusi arvokkuuteen. On aika kävellä pää kustissa, kuin joku, joka tietää kantavansa lupausta jokaisessa askeleessa. Tulee päiviä, jolloin kaikki vaikuttaa liian hiljaiselta, kuin mitään ei tapahtuisi. Mutta jopa hiljaisuudella on jumalallinen rooli. Juuri siinä tilassa melun välillä sielusi linjautuu siihen, mikä on tulossa. Doina päivinä, älä pelkää. Mikä näyttää viivytykseltä, on itse asiassa valmistautumista. Ja joku, joka on kutsuttu johonkin suureen, tarvitsee enemmän aikaa muovautuakseen. Valoasi on tarkkailtu. Olet herättänyt uteliaisuutta näkymättömässä. Toko universumi kiinnittää huomiota liikkeisiisi. Suunnaukset kävelevät sun taasi lempeällä kiireellä, kuin joku, joka ei eksy tieltä. Kaikki se, mikä oli sinun olemuksesi mukaan, mutta jonka olosuhteet kielsivät sinulta, palaa nyt kaksinkertaisella voimalla. Älä ylläty, jos ketäkkiä alat vetää puoleesi sitä, mikä ennen vaikutti kaukaiselta. Se on merkki siitä, että värähtelysi on muuttunut. Ja kun värähtelysi muuttuu, se, mikä ei kuulu sinulle, vetäytyy pois ja se, mikä on sinun, löytää tavan saapua. Tenttäsi puhdistetaan. Olet tullut magneettiseksi kaikelle sille, mikä on samalla valontaajuudella kuin sinusta säteilee. Olet voimakkaampi kuin kuvittelet. Ja nyt on aika ottaa se vastaan. Ei hallitaaksesi, vaan luottaaksesi. Kun ymmärrät, kuka olet, sinun ei enää tarvitse todistaa mitään kenellekään. Taivas tietää. Enkelit tietävät. Ja ne, jotka ovat sinun, sielun, tehtävän, totuuden mukaan, tietävät myös. Se, mikä on sinun, tunnistaa olemuksesi. Jatka kuuntelemista. Jatka tuntemista. Vaikka se tuntuisi odolta, vaikka se tuntuisi uudelta. Se on jumalallinen liikehdintä sisälläsi. Mikä ennen tuntui ulkopuoliselta, sykkii nyt sisälläsi. Sinusta on tulossa kanava. Ja kaikki, mitä kosketat, alkaa kukkia. Joka aamuun herätessäsi sinussa syttyy uusi toivon kipinä, vaikka joskus maailman paino yrittää sammuttaa sen valon. Mutta tiedä, rakas sielu, että tämä liikki on kuolematon. Se on sinuun istutettu jumalallisilla käsillä ohjaamaan askeleitasi jopa pimeimpinä öinä. Siinä lepää näkymätön voimasi, se, jota ei voi mitata eikä nähdä, mutta joka tuntuu jokaisessa hiljaisessa päätöksessä, jonka teet. On ääni, joka puhuu suoraan sydämeesi, vaikka ympärillä kaikki tuntuisi olevan melua.
Tämä ääni on herännyt olemuksesi, ja se kantaa pyhiä salaisuuksia, jotka vain sinä voit paljastaa. Älä etäänny siitä pelon tai epäilyn vuoksi. Päinvastoin, lähesty sitä rohkeasti, sillä sieltä löydät vastaukset, joita olet aina etsinyt, ne jotka kaikuvat syvimmissä olemuksissasi. Olet kohta ylittämässä näkymättömän sillan, joka on tehty uskosta ja rohkeudesta, ja joka erottaa sen, mikä oli, siitä, mikä on tulossa. Takana on se, mikä ei enää palvele sinua, mikä ei ravitse sieluasi. Edessäsi on horisontti täynnä mahdollisuuksia, joita et ole vielä uskaltanut kuvitella. Luota hiljaiseen kutsuun, joka sykkii sisälläsi, ja anna sen johdattaa sinut juuri sinulle varattuun tulevaisuuteen. Jotkut ihmiset näyttävät katoavan, ei siksi, etteivät he rakastaisi sinua, vaan siksi, etteivät he kuulu uuteen matkaasi. Tarvitaan rohkeutta päästä irti, jotta uusi voi saada tilaa tulla. Älä kanna niitä taakkoja, jotka eivät voi tulkea rinnallasi. Taivas valmistaa kohtaamisia, jotka saavat sydämesi leemään kevyemmin, todenmukaisemmin. Vaikka pelko koiskaisi, että olet yksin, tiedä, ettet koskaan ole hylätty. Näkymätön valon armeija tulkee kanssasi, nostaa kilpiä ja heittää suunnauksia päiviisi. He tuhuvat kanssani, taivaallisille ystävillesi, ja mainitsevat nimesi hellästi ja kunnioittaen. Sinut on suojeltu, sinua rakastetaan ja sinua odotetaan. Sinua kutsutaan valintoihin, jotka vaikuttavat vaikealta, mutta ovat todellisuudessa portteja vapautumiseesi. Älä pelkää muutosta, vaikka se tulisi hinnalla. Kaikki aito muutos vaatii luopumista. Se, mikä on tulossa, ei ole loppu vaan uuden, aidomman ja voimakkaamman version alku. Totuuden rakkaus, jota odotat, on tulossa tunnistamaan kaiken sen, mitä olet, arvet, valot, hiljaisuudet. Se ei tule täydentämään sinua, koska olet jo kokonainen, vaan tulkemaan rinnallasi, juhlimaan kanssasi jokaista voittoa ja tarjoamaan suojaa myrstyissä. Valmista sydämesi tähän pyhään kohtaamiseen. Universumissa on rytmi, joka on sopusoinnussa sinun kanssasi. Kun tanssit tämän sisäisen musiikin mukaan, kaikki alkaa loksahdella paikoilleen kuin ihmeen kautta. Synkronisuudet ilmestyvät, ovet avautuvat ja ihmiset saapuvat juuri sillain, kun tarvitset heitä. Luota tähän virtaan, sillä se on jumalallisen rakkauden ilmentymä toiminnassa. Sinua kutsutaan katsomaan sisälle, niihin piilotettyihin paikkoihin, jotka vielä kantavat vanhoja kipuja. Älä hylkää niitä äläkä pelkää. Siellä asuu parantumisesi siemen. Anna valon tulla niihin pimeisiin nurkkiin, sillä vain siten tämä osa sinua voi syntyä uudelleen vahvempana ja kevyempänä. Arvosi ei ole koskaan määräytynyt sen perusteella, mitä muut ovat sanoneet tai tehneet. Se on sammumaton liekki, joka syntyy kanssasi. Vaikka olet tuntenut itsesi pieneksi, näkymättömäksi, olet sisimmässäsi tiennyt olevasi suurempi kuin kaikki tuo. Nyt on aika ottaa vastaan tämä suuruus, ottaa paikkasi, joka on aina ollut sinun, ilman pelkoa, ilman syyllisyyttä. Kanta tehtävää, joka on paljon suurempi kuin kuvitit. Tehtävää, joka koskee heräämistä ei vain itseäsi, vaan myös niitä sieluja, jotka kulkevat polkusi risteyksessä. Sinusta tulee majakka myrskyisissä öissä, turvasatama niille, jotka tarvitsevat suojaa. Älä aliarvioi itseäsi, sillä maailma tarvitsee valoasi. Hiljaisuuden hetket tulevat olemaan suurimpia liittolaisiasi. Niissä sielu löytää itsensä, järjestäytyy uudelleen ja vahvistuu. Älä pakene näitä taukoja, vaikka ne tuntuisivat tyhjiltä. Ne ovat pyhiä tiloja, joissa jumalallinen koiskaa salaisuuksia, joita vain sydämellä kuunteleva voi ymmärtää. Vaikka tuntisit epäilyksiä ja epävarmuutta, tiedä, että ne ovat osa kasvuprosessia. Älä tuomitse itseäsi niistä. Ne ovat sanansaattajia, jotka tuovat varoituksia, jotta voit suunnata matkasi uudelleen. Kuuntele tarkasti, sillä näiden epäilysten keskellä piilee voimasi voittaa kaikki esteet. Älä anna kiireen varastaa kulkusi kauneutta. Jokaisella askeleella, vaikka hitaalla, on jumalallinen tarkoitus. Kärsivällisyys on pyhä hyve, joka tukee sinua, saa sadon olemaan runsas ja hedelmän makean. Luota aikaan, joka on kellonajan tuolla puolen, siihen, joka kuuluu iankaikkisuudelle. Lopuksi muista aina, rakkaus, jolla sinua rakastetaan, ylittää kaikki inhimilliset rajat. Se on rakkaus, joka ei vaadi, ei veloita, ei hylkää. Se yksinkertaisesti on.
Ja tämä rakkaus on jo sinussa, odottamassa tulla tunnistetuksi, vastaanotetuksi ja juhlittuksi jokaisessa elämäsi hetkessä. Rakas, kiitän sydämestäni, että kuuntelit nämä sanat, jotka tulivat taivaan syvyyksistä juuri sinua varten. Olkoot ne vahva koti sielussasi ja vahvistakoot henkeäsi joka uuden aamun koittaessa. Nyt pyydän sinua vahvistamaan tämän pyhän viestin vastaanoton toistamalla uskolla ja luottamuksella. Kaikki voin hänessä, joka minua vahvistaa. Tämä on sinetti, joka yhdistää sielusi meidän valon ja suojan ketjuumme. Askel, joka liittää sinut meihin, enkeleihin ja matkatovereihin. Älä unohda tilata kanavaamme ja aktivoida ilmoituskelloa, jotta mikään jumalallinen sana ei pääse tuulimistasi litsahtamaan. Ole valppaana, sillä seuraavissa videoissa enkelit jatkavat viestien tuomista, jotka ohjaavat, inspiroivat ja muuttavat matkaasi. Matka on vasta alussa, ja on kunnia kulkea kanssasi tällä valonpolulla. Nähdään pian uusien taivaallisten ilmestysten parissa.